No niin, morjesta vaan kaikille, ja nyt olisi tää Q&A, eli kysymys- ja vastausvideo siihen mun 5000 tilaajan spesiaaliin, ja todella paljon kiitoksia 5000 tilaajasta. Mä en silleen niinku ajatellut, että mä saisin sen verran puolessa vuodessa, tai mitä nyt, vähän yli puolessa vuodessa tuossa jouluna, vähän joulun jälkeen siinä, en mä itse asiassa muista milloin, mutta siinä vähän joulun jälkeen aloitin niinku tekemään videoita. Ja mut joo, tässä olisi näitä kysymyksiä, mä luen näitä itse asiassa kännykältä. Mä en keksinyt mitään, mitä mä pystyisin katsoa samalla, kun mä kuvaan tästä Theatermodesta. Tää on Theatermode, Nuclear Gameplay. Tossa oli itse asiassa se kerto, kun mä kuoli. Ja mua vitutti, kuten näkyy. Ensimmäinen kysymys on Ebin katsojalta, ja se on moi. Se ei ollut kysymys. Mut sit on Miro Vlog, kysyy yksi, miksi vai Deata? Mä en oikein, kun mä näin näitä kysymyksiä, missä kysytään henkilö vai toinen henkilö, niin mä en silleen niinku ajatellut vastaan näihin. Mä vaan sanoin, että molemmat on ihan kivoja kavereita. ES vai Red Bull? Red Bull. Razer vai Steel Series? Varmaan Steel Series, mulla ei oo itse asiassa yhtään mitään Razerin kamaa. Joo, ei oo. Mulla on toi SteelSeriesin hiirimatto, se on sitten ainoa mitä mulla on. Pidätkö joskus pitkän striimin, sanoo X-supermies. Kyllä mä varmaan sitten pitäisin 1 000 000 tunnin striimi, jos netti pystyis. Tai netti antais myötä, mut kun mulla on 5 tai 6, se vähän pätkii. Tai niinku ei pätki vaan vaihtelee, kyllä se sitäkin tekee, mut 5 tai 6 megan, se on niinku sillä välillä. Se download ja upload on 0.4 ja 0.7 siltä väliltä, se vähän vaihtelee aika paljon. Sitten kysyy Iiro Naumanen, odotatko mitään peliä tältä vuodelta? No, mä odotan ainakin Call of Duty Ghosts, ja mä sain sen itse asiassa lahjana täältä. Olikohan siinä X:iä, en muista. Fatal Tex-Mex Steamissä, ja silloin oli vissiin YouTubessakin kanava. Se kanava on, olisikohan joku Tex-Mex 1.8 jotain, 3, en muista. Mä voin laittaa linkki, jos mä muistan. Kattokaa sieltä. Ja sama henkilö kysyy seuraava, Iiro Naumanen, milloin video feed facecam? Mä voisin tehdä facecamin, mutta kun mulla ei oo niinku mitään millä kuvata, mulla ei oo siis kameraa, mulla on vaan kännykkä, mulla ei oo tätä webcamia, mulla ei oo mitään. Ja jos mä niinku kännykällä rupesin kuvaamaan sitä facecamia, niin se olisi aika hankalaa. Eikä se ole varmaan kivaa katsoa, kun se kännykkä kaatuu aina joka toinen sekunti. Mikä on nimesi? Mä kerron mun etunimen, se on Toni. Ei oo mikään Tuomas eikä Make, niin kuin jotkut on ehdottanut. Oikeesti mulla on tullut muutama silleen, että onko sun nimi Make tai joku tollanen, että ei oo, tai Viljami. Kuinka vanha oot? Mä olen 16, lempipeli. Mä en nyt ihan tiedä, oiskohan tällä hetkellä se on Mirror's Edge. Se on Steamissa. Tää aika moni peli on Steamissa, mutta se on allennuksessa siellä. Lempiruoka ja juoma. Juoma, jos niin kuin ihan mitä vaan, niin parhaalta maistuu varmaan Red Bull. Ruoka, varmaan joku lasagne. Onko Xbox 360 tai PlayStation 3? Mulla on Xbox 360 ja PlayStation 3. Mut pleikkarilla mä en oo pelannut varmaan sitten 2010, en muista milloin, sit on joku 1 000 000 vuotta. Xboxin mä pelasin silloin kun... Oikeesti mä pelasin boxille joku vuosi sitten, sit ei niin kauan. No on se sitten aika kauan, mut... Joo, tää vähän pätkäs, mut ei se haittaa. Sitten tulee vähän enempi kysymyksiä te, Nallekarkki 80. Yksi, ootko homo? En. Ootko hetero? Kyllä. Ootko lesbo? En. Ootko hintti? En. Ootko semmosia poikia? Mimmosia poikia? Ootko Jonne? En. Ootko Lissu? En. Onko ihan vitun tyhmiä kysymyksiä? No oli vähän kyllä outoja. Sitten.
Bone Wolf 123 kysyy, striimatko joskus Fitbeast maratonin? Ja tossa muuten mä sain sen nuklearin. Taisin saada, en mähän tiedä. Ja niin, siitä kysymyksestä, että mä voisin striimaa, jos mun netti niinku vaan antais myötä. Mulla on se ihan paskanetti. Mikä on paras peli ajalta 99-02? Mä itse synnyin 97, joten tähän on vähän vaikea vastata. Mä en niinku tiedä. 43-1, tossa oli toi gameplay, mut mä heitän tähän nyt jonkun toisen pelin, joten katsotaan sitten. No niin, nyt mä löysin tällaisen gameplay vaultista tai sieltä Black Ops 2 channel paikasta. Mutta jatketaan kysymyksiä, eli seuraava taisi olla Santeri Saarela. Koska tulee seuraavaksi Tuber FTBtä, mä en tiedä. Siihen on vähän vaikea vastaa. Ja sitten taas Santeri Saarela. Menetkö joskus Mr. Myksyn tyköön ja pidätte striimin? En tiedä, mutta kuulostaa ihan jees. Se asuu... Miksi asuu... Missäköhän se asuu? Olisiko haluaa joku Tampere tai jotain? Mä asun Espoossa. Niin sitten tätä on vähän matkaa sinne. Sitten kysyy Slash Mr. Morso. Lempitubettajas. Mun lempitubettaja on... Se ei ole suomalainen, vaan se on oikeastaan Lontoosta KSI. Eli mikäköhän se oli? KSI Ola Je De IPT, en muista. Kertokaa YouTube-hakun KSI, niin sieltä varmaan löytyy. Sitten on Sipe Saatana Jolo. Ootko Jonne en, milloin naama? Mun naama näkyy Twitterissä, mutta jos tarkoitat siis niin facecamia, niin en tiedä. Paras energiajuoma Red Bull, Facebook vai Twitter, Twitter, läppäri vai pöytä? Kyllä se pöytä on ihan kiva, kun siihen saa kaikkea päälle. BO2 vai Fitbeast? Niin, tää on aika hankala. Varmaan ehkä Fitbeast. Jeesus vai enkeli? Mitä? En tiedä, varmaan enkeli, koska Jeesus on kuollut. Sano mulle terkkui. No terkkui, Sipe Saatana Jolo. Sitten on Koskipojat. Yksi energiajuoma, Red Bull. Mikä on lempi alkoholijuoma? Minä en tiedä, minähän en ole koskaan alkoholia juonut. En ole vielä 18. paras peli, mitä oot pelannut? No tää on varmaan sama kuin se lempipeli, niin Mirror's Edge. Se on sellainen parkour-tyylinen peli, siinä on ihan hyvät grafiikatkin. Sitten on SM1L3Dude3. Yksi lempielokuva. Oiskohan se eka Matrix, se on mun mielestä aika hyvä lempipeli. Mirror's Edge, lempiruoka ja juoma. Ruoka on se lasagne, juoma on Red Bull. Mitä peliä odotat? Varmaan se Call of Duty Ghosts. Lempitubettaja, se on se KSI. Hitto, kun se nimi on niin vaikea. Miksi se laittoi niin vaikea? Sitten on MoilolCraft. Voitko näyttää naamasi? Meikä mut Twitteri siellä näkyy. Voitko vastata kysymykseen? Yksi, kyllä. No, mä vähän niinku vastasin. Minkä merkkistä mehua juot? Mehua? Mä en tiedä. Varmaan joku... Jos sä näin tarkoitat mehua, niin tai omenamehu, appelsiinimehu, niin oiskohan varmaan joku Rainbow. Missä kaupungissa asut? Espoo. Onko pizzat hyviä? Ja jos on, niin syötkö usein? Ne on hyviä, en syö usein. Juotko kahvia? Joskus. Mistä YouTube-kanavasta tykkäät eniten? KSI. Miksi? Meillä siis sanoi KSI, mutta kun mä sanoin... Niin. KSI. Mistä keksit nimesi? En oikeastaan tiedä. Mulla on vaan... Joku niinku... Kun mun etunimi on Toni, niin olisikohan joku kaveri sanonut mua niinku... Tume, en muista. Tässä oli muuten ihan kivat triplet. Missä maissa olet käynyt? Aika monessa, en nyt jaksa mainita. Kuinka vanha olet? 16. Kuinka vanha olet? 16. Onko alkoholi hyvä? Mähän en tiedä, minähän en ole 18, joten mä en ole maistanut. Mikä on lempipelisi? Mirror's Edge. Tän tyypin nimi on niin vaikea, niin mä en jaksa kertoa. Se on joku himonumeroita 1H2A. Voiko sulle lähettää fanipostia?
Jos totta tiedät mun osoitteen, niin ei muuta kuin lähetä. Mutta ehkä sitten myöhemmin mä teen sellaisen post-restante-jutskan. Ja nyt mä taas heitän tähän tällaiset ihme uudet gameplayt, BRB. No niin, nyt mä löysin tällaisen vähän pidemmän klipin, tuo 10 minuuttia, niin ihan jees. Tässäkin on ihan hyvät statsit KSG shotgunilla. Ja mun mielestä tää shotgun on ihan paska, niin tää on aika hyvä gameplay mun mielestä. Mutta nämä kysymykset. Olisiko halua seuraavaksi Mr. Fingamer 7. Milloin näytät naamasi ja sano mun nimi? Mä oon näyttänyt Twitterissä ja mä sanoin sun nimen jo. Näetkö näyttää naamaa? Sama vastaus. Mikä on sun lempijuoma? Red Bull. Mitä harrastuksia sulla on? Mulla ei oo niinku mitään muuta harrastuksia kuin tää YouTubeaaminen. Kyllä mä niinku... Tai no, oikeastaan mä niinku lenkkeilen aika paljon, mutta se... Jos tarkoitat harrastuksena, niin jos mä pelaan jossain tiimissä, niin nope. Kyllä mä lenkkeilen sillä aika paljon. Vedän tollasia 15 000 kilometrin lenkkejä, mutta ei se sellaisia ihan pikkumatkoja tuossa viikonloppuna. Sitten on lanittaja 567. Kuka tai mikä saisi sinut aloittamaan YouTuben? Höm! Tota noin. Mä en itse asiassa tiedä. Siitä on puoli vuotta. Olisikohan joku... Sen mä muistan, että mä... Olisikohan Blocksterys joku uusi? Sillä on nyt uusi kanava, se ei lopettanut, se on Blocksterin maailma. Ja mun mielestä se, sen takia mä aloitin YouTuben. Mä katsoin sen videon, silloin oli joku sate tilaa ja sitten teki ihan hyviä videoita, niin mä ajattelin, että mäkin haluan tahtoa tehdä. Sitten on Miska Lammassaari. Tuu me laita siihen myös Facecam kanssa siihen Guahan, koska se olisi mukavaa. No. Totta, tää on vähän vaikeeta, mulla on kännykkä kädessä, mulla ei mitään muuta kameraa, niin mä en oikein voi kuvaa sitä. Sitten on Jonne Petteri Punakuono. Mikä oli sun keskiarvo ja mikä sä olisit aloittamaan YouTubeamisen? Mun keskiarvo oli joku vähän alle 8. Mitäköhän se nyt oli? 7.78 jotain, en muista. Mikä sä olisit aloittaa YouTubeamisen? No se Blockster ja sitten on Miros Z. 616. Milloin sait ensimmäisen koneesi? Siitä on jo aika kauan. Mä sain sellaisen ihan paskan läppäri. Se taisi olla siihen aikaan sellainen ihan turbo. Se niinku pyöritti jotain Tetristäkin joku 100 fps, mut nykyään se ei niinku tee mitään. Mulla ei taisi olla sitä. Sitten on Atteli 1. Tykkäätkö energiajuomista? On ihan hyvin, mutta en mä niitä silleen niinku juo paljon. Ehkä joku olisikohan nyt max kerran viikossa tai sitten niin kerran kuussa tai kaksi kertaa kuussa, en nyt niin paljon juo. Sitten on graffitimies, mikä on lempiruokasi lasagne, mitä harrastuksia sulla on, YouTubeaminen ja jos se lenkkeily nyt sitten on harrastus. Aiotko näyttää naamasi ikinä vittu, mä en osaa lukea. Aiotko näyttää naamasi ikinä tubessa? Tubessa mä ehkä, kyllä mä varmaan, sitten kun mä saan kameran tai jotain. Sitten kun mä voin kuvaa sen niinku hyvin. En mä tällaisella paskasella kameraa rupee kuvaa. Mulla on muuten iPhone 4. Että tässäkään ei ole mikään hyvä kamera. Ja tässä on vähän muistia. Että jos mä rupeen kuvaan niinku jotain videoa, niin tää muisti on, mä kuvaan minuutia, se on siinä. Muisti täynnä ja akku loppu. Sitten on Juustopekoni 123. Miksi aloitit tubaamisen? Se näytti ihan hauskalta. Mistä löysit minen? Katoin tubesta. Keitä muita tubettajia seiraat. No, melkein kaikkia, ketkä on Tubercraftissa ja sitten sitä KSI-ta, eli KSI-ta. KSI, Ola, Jehde, IPTTU, en muista. Ketä tubettajia fanitat? No, jos toi tarkoittaa, että kuka on mun lempitubettaja, niin se on se KSI, KSI. Sitten on tällainen ihmeellinen Gamelater 18, joka sanoo O väli NK. Seuraava kysymys on, onko tulossa room setup? Onko sulla lemmikkejä? Mulla ei ole lemmikkejä, mun mielestä ne ei ole kauhean hauskoja. Ainakin jostain kissasta tulisi ihan helvetisti karvoja ja jostain koirastakin. Ja mä en jaksaisi todellakaan ulkoiluttaa mitään koiraa. Mä vaan heittäisin se tohon ulos ja sanoisin, että juokse ympyrä, niin se on siinä. Onko tulossa room setup? No, jos mä niinku saisin jonkun hyvän kameran, niin ehkä mä voisin kuvaakin se. Ja, niin. No ei mun room setupissa ole niinku mitään ihmeellistä, mut kyllä mä... Se olisi ihan hauska kuvata, jos mulla olisi joku... Sellainen kamera, mikä niinku tekisi jotain.
Monessako maassa oot käynyt? Aika monessa. En oo käynyt itse asiassa Amerikassa. Mä en oo käynyt siellä. Mä haluaisin käydä siellä. Mut sit on Mr. Sime 120. 180 siis. Minkälaisesta musiikista tykkäät? vähän kaikenlaisesta, mut niinku sellaista. No niin, sellaiset, mikä sulla radiossa on hauskaa. Mistä vaan. Kunhan se ei oo. Mä en tykkää oikeastaan mistään sellaisesta pianon rimputtamisesta, enkä mistään sellaisesta heavy rockista. Mun mielestä ne on kauhean hauskoja. Mut kaikesta muusta, mikä tulee radiosta, niin se on ihan hauskaa. Mikä on paras konsoli? Mulla on Pleikka 3, mulla on Xbox 360 ja mä oon pelannut boksilla varmaan enemmän, joten mä sanoisin boksi. Mut kai se pleikkakin on hyvä. Ja jos nyt näitä tulevia konsoleita katsoo, niin kyllä se pleikka 4 on varmaan se seuraava parempi. Lempieläin. Norsu. Ootko yllättynyt 5000 tilaista? No olihan se aika ihmeellistä. Mulla oli niinku, mä tein sitä tubea jonku kuukauden, mä sain 5-6 tilaajaa. Sitten mä tein sen Blocksterin kanssa videoita, mä sain joku 100 tilaajaa sen parin viikon aikana. Mä olin silleen, että oh my god. Sitten mä olin tehnyt 2 kuukautta ja sitten mä en itse asiassa muista. Sitten mä tein vähän kaikkien kanssa. Silloin kun mä aloitin, niin Deata oli aloittanut kans just, silläkin oli joku, silloin oli joku 500 tilaajaa vissi silloin kun mulla oli joku 60 tai jotain, niin silloin mä vähän aloittelin. Oon yllättynyt. Mitä muuta harrastat kuin tubettamista? No vähän lenkkeilyä. Tai no vähän ja vähän niinku joka toinen päivä. Ootko pelannut koskaan videopelejä? No, mä en oo ihan varma, mutta kyllä musta tuntuu, että mä en oo koskaan pelannut videopelejä. Kukkolamies. Mä en aina jaksa sanoa näitä nimiä, sori. Mut jos te sanotte, että sano mun nimi, niin sit mä sanon. Jos sit sanoo Kukkolamies, ei oo mitään numeroita, oho. Jos et saisi olla tume, niin kuka Tubercraft-pelaajista olisi? Mä sanoin jo, että mä en niinku vastaa tällaisia, että kuka on mun mielestä kivoin, koska ne on vähän tyhmiä kysymyksiä. Tää on mun mielestä ihan samanlainen. Mut sit on Apina 157. Miksi aloitit tubetuksen? Se oli hauskaa. Mikä IRL-nime? No mun IRL-etunimi on Toni. Ja nimestä, tässä lukee IRL-nime, niin sitä mä en tiedä. Mikä on lempipelisi? Mirror's Edge. Jos et olisi aloittanut tubetusta, niin mitä tekisit? Mä en tiedä. Ei varmaan mitään. Lempiruoka ja juoma. Ruoka, lasagne. Juoma, Red Bull. Mut janon juoma, mun mielestä se, mulla on tollanen ihme Sora Stream. Niin mun mielestä on ihan hyvä. Se vesi, missä on hiilihappoa, mut siinä ei mitään niinku makuu. Mun mielestä on hyvä. Siinä ei oo sokeriikaan vissiin. Mitä helvettiä tapahtuu? No joo, tässä kävi joku Black Ops 2. Mahtava lagi, mutta jatketaan. Missäkään kysymyksessä mä olisin? Niin, noin. Oiskohan ollut toi? No joo. Seuraava kysymys on KRTL Loxes 66. Miksi te Tumei eikä Tumei? Se on sen takia, koska Tumei oli varattu. Sille geille, joka otti Tumei, niin fuck you. Sephyr Pro, omistatko Don Starven? Jos omistat, voitko tehdä Let's Play? No kun mä en omista, niin mä en voi tehdä. Sitten on Smoke Gun C. Mikä on sun lempiharrastus? Lenkkeily. Se on hauskaa. Mä en tykkää mistään niinku foodiksesta. Se on ihan perseestä. Ehkä sen takia mä oon huono siinä, mut joo. Onko sulla lemmikkejä? Ei oo. XD Poju. Paras tubaaja. On KSI. Paras suomalainen tubaaja. Mä en niin. En mä oikein seuraa mitään muuta kuin näitä, ketkä on tässä Tubercraftissa. Lempi urheiluharrastus on lenkkeily. Ootko hetero? Hetero olen. Onko sulla tyttöystävä? Ei. Sitten on Ira Orbinski. Kuinka vanha? 16. Koska facecam? En tiedä. Facecamista ehkä sitten, kun mä saan sellaisen jonkun, millä kuvata. Felot, yksi lempieläin.
Mä en oikein sille eläimistä mitään niinku, mulla ei mitään lemmikkejä, niin sanotaan vaikka se norsu. X-Lakuuks. Koska room setup, en tiedä, sit voi kuvaa. Ja no niin, taas uusi gameplay. Sitten mä skippasin pari kysymystä, koska siellä oli vähän niitä samoja, mitä mä oon vastannut jo. Seuraavaksi on X-Gamerson. Ootko ostaa GTA V ja nautitko tubettomista? Vai yritätkö tehdä sitä vain rahan vuoksi? Varmaan aion ostaa GTA V. Ja kyllä mun mielestä tubettaminen on hauskaa, niin en tee rahan vuoksi. Ei tästä nyt niin paljon rahaa saa. Kahvi vai tee? Kahvi. Sitten tulee monta kysymystä. Tee joku 1000. Milloin teet facecam-videon, kun Teitterissä olet paljastunut naamasi? Lempipeli. Milloin mä teen facecam? No sitten kun mulla on joku, millä mä kuvaan. Lempipeli. Mirror's Edge, lempinimi. Tume. Lempiyhtye, artisti. No, en tiedä. Miksi aloitit videoiden teon? Se oli hauskaa. Ootko käynyt ulkomailla? Olen. Milloin striimaat? Sitten kun netti antaa myötä, eli hyvä netti. Mistä Tume J-nimi tuli? En muista. En oikeesti muista. Mistäköhän se tuli? Mulla on kyllä sellainen mielikuva, että se olisi tullut jostain, kun joku kaveri sanoi, että Tume tai jotain. En muista. Mä kyllä veikkaan, että se olisi ollut sellainen. Onko liikaa kysymyksiä? Ei. Lempi ruoka, juoma. Ruoka, lasagne, juoma, Red Bull. Lempi oppiaine. Fysiikka. Siis olet sitten on te joku 1000. Siis olet paljastunut naamasi Twitterissä. Aivan oikein. FTP vai COD? Varmaan, mä en ihan, tässä vaiheessa se on FTP, mutta sitten kun Call of Duty Ghosts tulee, niin varmaan sitten se. Ja sori, jos mulla kestää vähän vastaa, tai jos mä niinku, en niinku, no joo, jos mä änkytän tässä, kun mulla on tää kännykkä, niin kun mä scrollaan täällä ylös, niin tää vittu heittää sellaiset lagit, että huhhuu. Tää on vanha paska, mut joo. Sitten on ne Sande623, rupeatko tekee vlogeja? Jos mulla olisi joku kamera, niin ehkä mä rupeisinkin, mut kun ei oo, niin en. Sertsa DJ, milloin näytät päästäsi? Me Twitterin sieltä näkee. Sitten on Ai Kaner Chat. Ajatko alkaa pelaamaan jotain uutta Let's Playtä? En tiedä. Sitten on Jeppe Peppe. Kumman ottaisit, PS4 vai Xbox One? Mä varmaan ottaisin PS4, mä en ihan tiedä. Sitten kun se tulee niinku julkaistaan ne molemmat, niin sit mä ehkä tiedän. Mut nyt mä en tiedä. Varmaan PS4. MRTane99, milloin giveaway? Tuskin vähän aikaan. Leevi Jutonen, onko sulle tyttöväli ystävää? Ei ole. Aaltonen, miten tutustuit Mr. Miksyyn? Olisiko halunnut Nameless Craftin kautta? Oliko 5000 subia yllätys? Oli. Ja onnittelua 5000 subista. Kiitos. Jos saisit 1000 euroa, mitä tekisit? Varmaan ne säästää sinne johonkin, mä en tiedä mihin. Valveri 998, mikä on paras vuoden aika? Kesä, tietenkin. Sitten on Leevi Jutonen, vituttaako? Ei, mä en tiedä, että miksi pitäis. Mut joo, ei. Mineboy, milloin striimaat Tuber FTBtä? Sitten kun netillä pystyy striimun. No joo, mä jätän nyt nää striimikysymykset, näitä tulee liikaa. Mut vastaus kaikki niihin striimikysymyksiin on, että mä en varmaan striimaa, koska mun netti ei oo siihen pystyvä, tai mun netillä ei pysty striimaa. Mut sit kun mä saan paremman netin, niin sit varmaan. Onko sulla PS3? On. Miksi lähdit Nameless Craftista ja saanko IP? Et saa IPtä. Lähdin Nameless Craftista, koska kaikki muutkin lähti ja se Nameless Craftin touhu meni vähän sellaiseksi vähän niinku oudoksi. Mr. Derp Momo, oikea nimi, Toni. Sitten seuraava, minne pelaajat, mikä on oikea nimi, Toni. Inkkis 96, enempi eläin. Mä en näistä, mulla ei niinku koskaan ollut mitään eläintä, niinku mä en eläimistä tiedä mitään. Mut sanotaan nyt, että lempieläin on vaikka norsu. Mongo, mikä sai sinut aloittamaan YouTubeamisen ja miksi haluaisit aloittaa?
YouTube. Miksi halusit aloittaa YouTubeaamisen? Se näytti hauskalta ja mä halusin itsekin kokeilla. Ja ihan hyvihän siinä kävi. Monta varvasta sulla on? Mulla on 100 varvasta. Kumman ostaisit? PS3 vai Xboxin? Mä en ostais kumpakaan, kun mulla on molemmat. Sitten tulee muutama kysymys. Jyppifani 49, lempitubettaja. KSI. Ja seuraava kysymys. PS4 vai Xbox One? PS4, milloin facecam? Sitten tota ku... pystyy. Pizza vai hamppari? No jos tota se hamppari on Mäkkäristä, niin sitten hamppari. Mä en mitään Hesen paskaa syö. Lempi bändi ja artisti, en tiedä. Ja sitten on Mäkkäri vs Hesen, on Mäkkäri. Tota noin. Jorma 803. Minkä ikäinen oot ja mikä näppis ja headset? On 16. Näppis on. Mä en tiedä. Tossa on Logitech lukee ja... Ootkohan joku Logitech G15? Tossa on Logitech, tuolla nurkassa on G15, niin mä veikkaan, että se on Logitech G15. Sitten headset. Mulla on... Mikä tää on? Joku Triton AX jotain. 720, en muista. Mistä nimi tuli? Tume tuli. Mä en tiedä, joku kaveri taas sanoo niin. Saksugamer, pelaatko joskus BO2 mun kanssa? Ehkä. Paljon kuuluu sulle. Mulle kuuluu todella paljon. Onks kivaa, kun Bloksu jatkaa tubaamista? On, se on hyvä tubettaja ja kannattaa käydä tilaamassa sen kanavaa. Koska facecam? En tiedä. Riku Partio, milloin näytät naamas? Sitten kun mä tota... Pystyn, mulla ei oo nyt mitään niinku kameraa. Tai mitään webbikämiä. Milloin, mikä Minecraft-modi on paras? Fitbeast, lempimusiikki. Ehkä sellainen poppi. Tai mikä tulee radiosta, joo. Mikä on sinun mielestäsi söpön eläin? Varmaan se norsu. Sitten on... Teknofantti. Mitä eroa on sikaarilla ja tumella? Odottakaa, pienikka lataa. Sikaarissa on ensimmäiset höykset. Vittu. Venatkaas. No niin, nyt kännykäs loppu akku. Mitä eroa on sikarilla ja tumella? Sikarissa ensimmäiset henkäykset ovat parhaat, tumella viimeiset. Vitu. PS, kukaan ei tajunnu. 2.D kysymysmerkki. Joo. Mä muistan, kun tää sama, olisiko ollut sama jätkä, kun tää kommentoi siihen te Allutsin kysymys- ja vastausvideon, että mitä eroa on Allutsilla ja sangollisella paskaa? Ja vastaus oli se sanko. Vittu, me naurettiin Allutsin kanssa siellä ihan helvetisti, kun mä näytin se kommentti sillä. Ja sit on NTF Action. Onko sulla itse koottu kone? On. Missä asut? Espoo. Miksi aloitit YouTubeamisen? Se näytti hauskalta. Koska striimaat? En vastaa. Lataa. TVedu X. Voitko alkaa tekemään opetusvideoita FTBstä? En. Mä en osaa mitään. Mä olisin huono opettaja. MR Kalle 5555. Yksi lempijuoma. Red Bull, onko muija? Ei, monivuotias oot. 16. Monivuotias oot. Mitkä on sun koneen speksit tidot? Mä en nyt rupee luettelee. Käykää katso mun kanava, siellä on... Tai kanavan kuvaus, siellä on... Kanavan tiedot jo, sieltä löytyy. Musta tuntuu, että tää on tässä. Tässä tuli nyt on vastattu johonkin pariin sataan kysymykseen, joten pitäkää hauskaa ja... Tossa on loppustatsit. Mutta tää oli tässä ja... Se on... Moro.